on suuri päivä, surmahyppy. Ja nyt ollaan matkalla herättää Jarppi. Tällä. Herätys! Jarppi ylös! Surmahyppypäivä! Sulla on viimeisen päälle hetteesti. Nukuitko hyvin? Nukun muuten vielä. Muuten nuku, meidän pitää lähteä kessille. Jos sieltä nukkuu nälkiä, nukkuu mun peittoja. Ja ilmahousuja. Istakaa nyt. Erittäin itsepäinen oot kyllä niinku oot ollut, mutta muuten ei aivan mukiin menevä. Kiva Olisiko se ollut 2 vanha, kun jostakin suuttuu ja menin pihalle ja istuu lumihangessa. Se oli vaan haettava sieltä pois, ei se sieltä lähtenyt. Ja... Extreme Dudesonilla on pesäpallomailla mukana. Oikeesti minua pelot. Jukka ja Jarno, tervetuloa. Kiitti. Ai Ristus, alakaako tää jo? Saatiin sellainen tyhmä erä, että Ristusko on siellä joskus autolla nokkakolari ja toinen vetäisi asuntovaunua perässä. Ja mä ajateltiin, että rakennetaanhan tuohon kato toisen auton nokkaa hyppyyn. Mikäs tossa on onnistumisprosentti? 100. Jumalauta, mä lähden röykille oikeesti. Jukka on vaan just kuoharipulloa, Mulla on, mut muista, että täällä on laitteita. koko porukka. Kyllä toi on ihaltavaa tuo menestyminen tuolla maailmalla. Kyllä se niin on yllättänyt, kuinka suosittua Ruussanit on varsinkin niin nuorison keskuudessa. Kyllä teille on suosiota ja meillekin on tullut semmoisia jotakin häirikkösoittoja, mutta ei ole puhuttu mitään. Extreme Dudesonit on Studiossa ja nyt tapahtuu jotain. Jukka sitoo mun käsi. Jeesus. Tästä meinaa tällä hetkellä just tuli Dudesoneiden Merinosu radiokanne. Me kaapattiin Kiss FM ja tästä tuli Kiss My Ass radio. Mä pistän meidän omaa musiikkia soimaan. Tästä lähtee eka monitori. Joo, mennään herättää Jarppi kattoo, onko se vanhu säkäinen karhu vielä ok. Jarppi on pessyt meidän lattia. Se on aina kyllä, kun se on vähän äkäinen, niin saattaa sitten innostua siivoamaan. Mitti. Saat aina liimaa. Ei saa. Eikö yllä? Mikä sua vaivaa? Meitä vaivaa! Et sä mulle pärjää! Ei muuten auta yhtään! Se on sun ongelmas! Hei Jarppi, siinä oli mun paras tyhmäpaita. Mitä se Jarppi lähettäis vaan surmahyppyyn? En tiedä. Aina vaan se Jarppi! Kyllä sä oot nyt Jarppi heikko, sä vetämässä! Aina vaan se Jarppi! Katso nyt. Kyllä säkin yhden tukkaklanten saa. Jarppi, mitä sä teet? Ai siistit itseäsi? Joo, se on hyvä. Tänään on tärkeä päivä, niin... Ja lähdet teidän kanssa saatana mihin? Mutta kun päiväkodissakin ne kehu, että kun nämä meidän pojat ei kiusaa koskaan ketään. No kuinka suuri fani sä oot Mernoille? Kaikki on katsottu, mitä on tullut TV:stä. Sydämiehen ainahan pojat konhottaa ja tekee temppuja, mutta teillä on nyt tämä käsittääkseni Jarnon ansiota, että kun se on kuvannut ja vienyt tätä eteenpäin. Niin.
Mutta Jukan kanssa menee hyvän näköiset olla. No niinpä. Voi tätä teidän itse kehua. Kristuksen hienoa teitä kaikkia täällä vappuna! 3, 2, 1, onko kaikki valmiita? Kiru viekö, ei mitään, siis katsotaan suoraan ajetaan ja paskaks vaan meiningillä. Toi oikeesti jännittää, että ei oo hyvä olla. Tästä tulee hienoa. Sieltä tulee nyt iso käsi! Jukka Pähkähullu! Hymyydelle on raja ja jätkä on eläin! Meni tuo surmahyppy vähän pieleen. Jukka valittui selkää, sillä on murtunut 2 kertaa aikaisemmin se selkä. Ja... Ei muuta kuin ambulanssi taas käyttöön tänne näin tarkastukseen. Jukka kököttää tuolla ainakin tutkimushuoneen. Että välillä pikkusen pelottaa turhia juttuja. Ei niissä ole kyllä järkeä aina ollut niissä hommassa. Mistä sä luulet, että se johtuu? No se on taas se yhteinen tyhmyys tiivistyy. Mä oon aika hyvä ja toinen perä, että mäkin oon. Jos Jukka hyppää sillalta, niin... No säkin perässä. Joo. No niin! Nyt lähdetään juhlimaan. Ristus. No joo, joskus on tullut kyllä mieleen, että voisivat olla vähän aikaa erossa toisistaan. Rupee totuuden paljastumaan. Ihan suosikkikaverini on toi pullukka. Se on vähän niinku Jarppi. Leppoosa ja lihava. There's something in your ear. You also noticed that?